Romantiikka sopii oikein hyvin tässä. On semmoinen tietty semmoinen tunnelmallisuus, joka virittää helposti siihen suuntaan. Ja nykymusiikkihan on aina kotiin päin, että tässä ajassa me kuitenkin eletään. Ja tämän ajan musiikkia on, jostain lähellä sitä olevaa musiikkia, on suotavaa aina tehdä ja esittää. Että pidetään musiikkikulttuuri elävänä, niin kyllä on mielestä molemmat soveltuvat oikein hyvin. Romantiikka ei kannata heittää pois, koska rakkaus on A ja O ja luovuus tarvitsee polariteettia. No sitten se, että kontemporaarista, että nyt nykyhetken hääräämistä musiikin kielellä, pitää nyt olla up to date. Kaikki ohjelmat aina upgradeataan. Viitti upgradeaa näköjään itsensä ihan luonnollisella tavalla. Bravo! Rakas ja hyvä Klaara, haluaisin tietää, vieläkö ja kuinka elätte. Muuta tässä kirjeessä ei olekaan. En uskalla toivoa, että te muistaisitte minua, sillä kuihdun päivä päivältä ja muistutan yhä enemmän lehdettömänä kuhoavaa pavun vartta. Lääkäri on ankarasti kieltänyt minulta kaiken kaipaamisen, nimittäin teidän. Koska se olisi liian rasittavaa. Mulla on ainakin se käsitys, että tänne kaikki tulee mielellään, ja niin mekin olemme tulleet mielellään. Kiva, että Laura meitä tänne pyysi soittaa, että täällä niinku tämmönen kotiseutuhenki elää hyvänä, että semmonen on aina plussaa. Ja tosiaan sitten on helppo tulla tämmöiseen ilmapiiriin. Ja enpä usko, että kovin monilla festivaaleilla esimerkiksi tämän tyyppistä pappilaa tarjota esityspaikaksi, että aivan mahtava paikka tämäkin. Ja siis tämmöinen takahuone esimerkiksi, tämä voisi vähän kuvata. Niin, niin vajamaja ei ole näkyvissä. Ei ole. Tästä tämä ei paljon parannut. Me ollaan molemmat maalta syntyjää, niin täytyy sanoa, että kun tulee kaupungista just tämmöiseen miljööseen, niin se inspiraatio oikeastaan on siinä. Sitä tarvii hakea sen kaunopaa, että miljoona on niin hieno. Keep me back in.